Morjens! Tänään V-logia, ostin mikin, haluan kokeilla sitä ensinnäkin ja kertoa vähän kuulumisia ja katsoa mitä tänään tapahtuu. Mä sain kipsin pois jalasta ja nilkka on kipeä, siellä on niin surkastunut ne lihakset ja hoito on kyllä paskaa kunnallisella puolella. Mulle ei annettu edes mitään kuntoutusohjeita. Mä kävin sitten netistä etsiä ja niitä tehnyt. Et ei ole itselle mitenkään itsestään selvää, että jos mulle ei sanota, että teen näin, niin mä sitten tekisin päinvastoin. Silloin melkein voi odottaa, että jollain lailla sössin homman tai jää tekemään. Mutta niin, no en mä ihan sitä itse tajunnut, että yksi kaveri laittoi mulle viestiä, että kai sä sait kuntoutusohjeet. Siitä mä tajusin, että aivan joo, että sitä pitää kuntouttaa. Googlasin sitten kipsin poiston jälkeiset kuntoutusohjeet. Hyvät löytyi kyllä just tota nilkkaa varten. Rauhoitus vaan tää helvetin migreeni. No. Sä oot saanut karkkia ja kaikkea. No et olekaan, annetaan sulle vähän karkkia. Eturauhas tulehdusvaivaa. Mulla on tollaan lämpöpussi vittu munissa koko ajan. Et muuten ne kivut ja tuntemukset menee niin sietämättömäksi. Pakko olla tota lämpöä jatkuvasti. Tuntunut tosiaan viime aikoina, että en mä muuta tee kuin valita. Mut jotenkin elämä on nyt muuttunut tosi vittumaiseksi. Tuossa oli 3 vuotta sellaista tosi nousujohteista kuntoutumista ja joka vuosi vaan voi paremmin ja paremmin. Ja nyt tää vuosi, niin onnettomuuksia, sairastumuksia, kaikkea koko ajan vittu. Niin vittu, tuntuu, että mulla on ollut liian helppoa, että nyt niin kuin korkeampi haluu, että maksetaan siitä, että oli liian helppoa. Eikä mulla oikeasti edes ole ollut mitään helppoa. Et oli vain ekaa kertaa elämässä sellaista aikaa, että mä en kärsinyt hirveän paljon. Nyt taas tuntuu, että joutuu kärsiin. Kyllä se niinku tuntuu paskalta. Kyllä tuntuu, että kaikki tapahtuu tarkoituksesta kuitenkin. Synkronisiteetti läsnä, että numerot ja viestit tavallaan kertoo mulle koko ajan, että mä oon just siellä, missä pitää, niin se tuo vähän sellaista niin kuin lohtua ja myös on sellaista haikeuden tunnetta, että minkä takia niin kuin on tämmöinen elämä, että on niin paljon sairaana ja kaikkea paskaa. Tietenkin nyt voi vähän itsekin syyttää, murtanut jalan skeitatessa ja nää, mutta on tossa nyt paljon muitakin. No Horton migreeni, eturauhas tulehdus ja tollanen. No on niinku kaikki nyt vähän aktivoitunut. Theoretically, I think it's possible that we could die at any time and our consciousness just gets transferred to a copycat alternate dimension. That's very just slightly different from the one you were just in. And if you've ever had this experience, please watch this. I'm actually thinking that I did die a few times. One time I didn't watch the car in front of me and I had to swerve in the middle of the traffic, going between 2 cars. I don't remember the rest, but we were fine. And like everything after that was sort of different, like surreal. And this has happened multiple times throughout my life where I think I probably died. And then the next day, like, the vibe is just different. I feel like there's multiverses. I feel like when you die in one dimension, you end up in another in the same body. Like, my wife and kids in a past dimension are, like, mourning the loss of me, but I'm still fucking here. Does that make sense? Joo, tuli toi video vastaan TikTokissa, ja tosiaan omat kokemukset hyvin samankaltaisia. Silloin, kun mä ajoin sen kollari, mä ajoin 100 kilsaa tunnissa, monta kertaa katon kautta ojaa. Ja se auto oli niin rutussa ja se pelti oli sillä lailla, että sen olisi pitänyt leikkaa mun pää irti. Mulla oli kypärä ja turvavyöt. Ja onnettomuuden jälkeen mulla oli vaikka kuin monta sellaista isoa pattia.
hattia ja sellaista sarvea päässä. Ja aivotärähdys ja turvavöistä kunnon jälki, mutta kyllä mun olisi niin kuin pitänyt kuolla. Veljen kanssa, kun katsottiin niitä pöytäkirjasta niitä auton kuvia, niin se oli niin paskana se auto, että ei sieltä olisi pitänyt selviä hengissä. Jotain kertoi myös se, että mun takkia ja kotiavaimia ei saatu pelastettua se auto sisältä, koska auto oli niin rutussa. Miten mut on pystytty pelastamaan sieltä, mutta mun takkia ei. Mä kans koin silloin, että kun mä selvisin siitä seuraavan päivän, kaikki oli vähän erilaista. Tuntui, että mä olin eri ulottuvuudessa, eri maailmassa. Kaikki oli samannäköistä, mutta kuitenkin tuntui erilaisen. Vähän se oli muuttunut kaikki. Ja mä kyllä tiesin, että okei, mun tietoisuus on noussut. Tai laskenut, riippuu keneltä kysytään, mutta sillä mä koin se, että mun tietoisuus on noussut. Ja mä oon taas siirtynyt uuteen maailmaan. Ja silloin mä en kuitenkaan vielä ajatellut, että mä olin kuollut. Et mulla alkoi sitten myöhemmin tulla niitä ajatuksia, että mä oon hyvin mahdollisesti kuollut monta kertaa tämän elämän aikana. Tuohan ei ole ainoa. Läheltä piti tilanne, että on niitä puukotuksia ja muita onnettomuuksia. Tai suoraan väkivaltaisia tilanteita, mihin mä oon joutunut entisessä elämässä, missä olisi hyvinkin voinut kuolla. Mua on puukotettu rintaa ja isketty tämmöisellä kivellä päähän tonne. Mä tiedän, näkyykö sitä arpeen. Mutta joo, sillä mä koen, että tavallaan mä en voi kuolla ennen kuin mun henkilökohtainen koulu on käyty läpi. Mutta joo, tällaisia miettii, että lähdetään kohta kaverin kanssa sinne sieneen. Joo, tuli ostettu tää Chrono Trigger kännykälle. Tämähän on ihan klassinen peli, olikohan vuodelta 95. Ja mä harmitti hirveästi skidinä, kun mä pääsin tätä jonkun verran pelaamaan kaverilla. Kato, 1.18 peliaika. Siinä on ne mun numerot, 1.18. Seuraa mua joka päivä. Tämä on nimenomaan synkronisteetti, mikä tuo mulle turvaa päivittäiselämässä. Että vaikka aukeilee selvä aistit ja muilla tavoin on hirveän haastavaa usein, niin kuitenkin tuo 1.18 ja muu synkronia. Synkronisteetti, niin tuo hirveän sellaista rauhallisuuden ja turvan tunnetta. Mutta joo, nyt latasin tämän peliin ja ensimmäinen peli, mitä mä kännykällä pelaan. Ja tää on oikeasti aika hyvä peli. Ja tää puhelin on oikeasti aika hyvä. Tää oli alennuksessa 500 €. Että. Autosta hakea tuota haalari, mistä on niinku työhaalari päällä siellä pellossa kökkimässä, niin se näyttää vähän niinku luonnollisemmalta. Ei vittu, mulla on akku loppunut tästä. Ja kaverin piti laittaa silloin keväällä tää kuntoon. Vähän sille maksoinkin. En tietenkään niin paljon, mitä se olisi maksanut tuota korjaamolla, mutta siitä huolimatta lupas laittaa kuntoon. Ei sitten laittanut. Mitenhän mä saan tuon auki tuon takaluukun, koska se takaluukun avainhomma, se ei toimi. Siis tossa. Toi on kyllä paskana.
en lähes tunkea tonne, kun mä tiedän. Mulla otti kyllä yksi tyyppi yhteyttä itse asiassa TikTokin kautta, niin se lupas laittaa tän kuntoon viime viikonloppu. Ja sillä tuli kyllä töitä sitten, ilmoitti, että ei voi laittaa, mutta se siirtyi siis seuraavalle viikolle. Mut sehän on ihan niinku mulle tuntematon ihminen, et ja sun lupautui vielä ilmatteeksi laittaa, et katsotaan. Ihan hyvä fiilis sitten äijäs tuli. Ois kyllä tosi hienoa, jos se ottaa. Siitä jäi paskamaku silloin suuhun, kun yhdet kaverit jätti hoitamatta, niin tässä on ollut nyt monta kuukautta ilman auto. Kävi siinä tietenkin sekin, että meni jalka poikki, niin ei siinä paljon autolla ajeta, kun saapas kipsi jalassa, mutta nyt kun sai tuon kipsin pois, niin tässähän voisi jo ajaa. Ja se on tosi pienestä kiinni, että ne on pikkuvikoja, mitä tuossa on jäljellä. Et varmat hylyt on korjattu. Siinä on pari korjauskehotusta liikaa. Siinä on toi alatukivarren pallonivel ja pakoputki vuotaa ja valot pitää suunnata. Sitten se olisi niinku kunnossa, että pitäisi mennä katsastuksesta läpi. Huomenna tulee näitä lisää, 3 pulloa. Tää on ainoa, missä mulla on vähän jäljellä. Sitten noin muut on tyhjiä. Parvekkeellakin on yksi tyhjä. Käsittämätöntä, että niinku sairastaa jotain sairautta ja toi lääkehappi auttaa tosi paljon, siis puhas happi. Niin kuinka ne vittu kisko. Onko se joku 300 € pullo. Mutta se ei kestä, se yksi pullo ei kestä kuin pari päivää silloin, kun on niin kuin aktiivisimmillaan tuo tauti. Niin, se on ihan käsittämätöntä tuo lääketeollisuus ja potilaiden kusettaminen. Et pitäisikö tässä niin kuin olla kiitollinen siitä, että saa maksaa itseäsi kipeäksi noista. Tai siinä vaiheessa, kun on taas töissä, niin sitten on varaa vittu olla töissä, kun on tuo sairaus. Joo. Sitten seuraavaksi lähdetään kartoittamaan tattimaastoa. Joo, ensimmäinen paikka. En tiedä, löytyykö täältä. Tää on muuten hyvän näköistä nestaa, mutta ei täällä löydy. Sieltä. Ei tässä auta kuin mennä sinne paikkaan, mikä se on tosi framilla ja se on yksityisalue. Että voi tulla sanomista, mutta mä teen sillä lailla, että mä kaivan kanta.fistä se klasteroireyhtymä diagnoosi, eli se on se sarjattainen päänsärky Hortonin syndrooma. Rakkaan lapsella on monta nimeä. Kaivan sen ja sitten jotain tieteellistä dataa, että psilosybiini tosiaan auttaa, että sillä pystyy tehokkaasti hoitaa. Niin sit mä voin vaan sanoa, että jos joku tulee, mä etsin lääkettä täällä. Ei siinä kyllä itsellä kukaan koskaan tullut mitään sanoa. Tämä on se hyvä joku backup story olla. Ja sit kun meitä on niin huono valehtelee, niin on mieluummin sit sanoa jotain tollaista. Otan niitä arvostelut näistä kameroista, niin ei tässä ole keskitasoa parempi kamera. Ei. Uusi yritys. Nyt on vähän varustauduttu.
Miten sä meet yli tästä? Eikö se polta? Nyt kun olisit sähistellyt menemään. Joo, tää on just oikein näköistä. Tässä pitää löytää se ensimmäinen. Tässä heti. Tässä. Täällä näin. Tätä on vittu, jaha. Nää on silakke. Sitten sillä eka taputetaan itiöt pois. Okay. Ja sitten... Joo, kyllä se vähän se alkaa harjaantua se silmä sitten. No niin, ainakin muutama sieni löyty heti. Joten ei juttu toimi olekaan. Joten tästä on hyvä aloittaa. Katsoa sitten lopuksi, millainen sato tuli. Joo, löytyi kyllä muutama sieni. Olen ihan tyytyväinen. Vähän reissu. Vähän alkaa niinku väsymään ja... Aahan me oltiin tuolla. Tunnin verran ehkä, ettei nyt mikään jättimäinen sato, mutta... Kyllä siinä niitä on. Ja kaveri löysi kans. Tehän kaverin kanssa sillä, että kaveri oli nimittäin ensimmäistä kertaa. Ehkä niin harjaantunut silmä. Löysi kyllä, mutta mä löysin paljon enemmän. Tehän niin, että me laitetaan puoliksi. Ja sitten tulee sellainen mukavempi fiilis kaikki. Niin mä luulen, että jos jotain kanttarelleja tai jotain jengi kerää, niin sit on mustasukkaista, että saatana tulee minun sieniä pois. No en mä oo tätä silokkipaikkaa kelleen mulle näyttänyt. Ei sitä niinku sillä halua näyttää, toinen käy sitten vittu kaikki kerran. Joo, kato mulla on mikki tossa, eikö se on hieno? Sitten kuivumaan. En viitti näyttää sitä YouTubessa. Siinä tulee guidelines vastaan. Mä laitan tässä vaan ja vähän lasken tässä samalla, että monta näitä tuli. Näitä aika hyvä läjä tuli. On varmaan suurin piirtein 130 silokkia, että en mä jaksa enää näitä laskea. Suurin piirtein 140 silokkia. Eilen keräsin vähän vajaa 40 ja siitä tuli 1,3 grammaa, että aika pieniä oli. Eilen oli tosiaan vain jonkun 15 minuuttia siinä ja tänä tunnin verran. Kyllä ne auttaa, ainakin niin kuin mulla sairauteen. Kaverilla sitten mielisairauteen. No ei sillä ole mitään mielisvikaa, mutta käyttää ehkä vähän eri syystä kuin minä. Niin kuin terapia, mikä on oikein hyvä käyttötarkoitus kanssa. Mutta joo, ihan kiva päivä. Paljon tehnyt tänään ja tosiaan kun
taistellut noiden pääkipuja, migreeni ja Hortonin kanssa pari viikkoa tässä niin kuin aika paljon. Hyvältä tuntuu, että jakso vähän liikkuu. Tehdä jotain muuta. Ja en mä tässä nyt sen kummempia enää tänään. Pelailen jotain ja syön. Mulla on maksalaatikko uunissa. Maksalaatikkoa. Mulla mä en ole enää siinä vegelinjalla. Mulla oli se suuri lihaviha vuodet 2021-2022 tai 2022-2023. En mä muista milloin mulla oli lihaviha, mutta sitten mä aloin pikkuhiljaa syömään lihaa. Kanaa ja sitten nautaa ja riistaa ja sikaa en mielellään syö. Siitä tulee vähän kipeä olo, mutta nyt ei ole kuin tuota maksalaatikkoa, missä sitten tietenkin on sikaa nautaa, niin sitten sitä syyä. Sitä saa ruokajonosta, niin en mä niin kuin ruokajonon ruuan päälle syliä. Mutta kyllä mä yritän siellä vähän katsoa sillä, että saa niin kuin kanaa, kalaa ja tällaista, mutta... Joo, tällainen jakso tänään ja se varmaan alkaa pelaa tässä Diablo 2 ja ehkä kuppi Kratomia iltaa, että on ollut aika pitkä päivä. Se on morjens. Jättäkää kommentti tai älkää jättäkää. Ei nää ole näitä, niihin tulee muutenkaan mitään näyttöjä, niin älkää kommentoiko mitään. Morjens.